Lauri, toinen haastattu toiseen päivään tässä näin täällä ja toinen matsi teillä ja tänään komea voitto Puolaa vastaan. Minkä se on fiilikset matsin jälkeen? Tosi hienoa, että niinku, vaikka meillä on äijiä puuttuu tästä, niin jos vajaamiesenä pystytään voittamaan Puolaa, niin se on kyllä hieno juttu. Ja tänään taas löytyy uusia ratkaisijoita, kun jammoi tänään sivusta, niin joutui taas ottamaan uusia pelejä, jotka ottaa uutta roolia. Joo, se on kyllä hienoa, että löytyy niinku uusia jätkiä, ettei kaikki ole aina yhden äijän varassa tai kahden pelaajan varassa. Et niinku. Tosi hyvä juttu, että löytyy muitakin. Ja huomenna joukkue jatkaa tänään 3 päivää. Miten se jaksetaan Venäjää vastaan? Ei tässä mitään ongelmaa. Et eihän ainakaan itsellä. Et niin kyllä jaksaa vetää hyvin. Mä uskon, että kaikilla löytyy energiaa, kun Venäjää vastaan pääsee pelaamaan. Sulle kelpaisi vielä 4 peli 4 päivää tai sitten jälkeen? No sitä katsotaan sitten. Ei, tuolla on vaikka 5 peliä ihan sama tällä hetkellä.